uuden taksilain jälkeen tuli paljon uusia taksiyrittäjiä ja taksia liikenteeseen, että jotenkin täytyy erottautua massasta, että asiakkaat löytää nimenomaan sen sun yrityksen. Et jos me lähdetään tuonne ihan kaupunkiin kilpailemaan, niin kyllä se niinku aika onnetonta toimintaa on, että sä voit joutua siellä monta tuntia odottamaan jotain asiakasta, niin ennen kuin sä saat sen kyydin. Miten se on vaikuttanut teidän liiketoimintaan, että tuolla keväällä niin lisäsitte niinku markkinointitoimenpiteitä, niin miten se on näkynyt teillä? No meillähän lähti se aivan niinku käytännössä käsistä, että ei me pystytty kaikkia vastaanottamaan. Että joillekin asiakkaille piti myydä, ei oota. Että toinen asiakas hyppäsi kyydistä, niin seuraava jo odotti. Että suuri apu oli kyllä.